Tästä on tosi siisti käännetty tässä mäessä. Tää oli aivan jäässä. Mies avaa oopelin, konepelin, vielä seisottaa oopelin. On lokakuja saleen tekee, apo kärsimää kirvelee. Jos ei leimataan oopelinskäisee, kaiva kännykkää ja soita taksi. Lyödä suohon jos ei helvetin oopelin. Opitekijät katsovat tunnissaan, opiski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta opeliakaan ei käydään saa. Ykköskarpaloita näkyy otsallaan, kuka käski mennä opelin ostamaan. Kaiva kännykkä ja soita taksi, lyödä suohon jo se helvetin opeli. Nyt ei nää mitään. Ai, siinä oli aina. Hän mennä kohta. Vittu reper. Kuvan johtoihin. Vasta viime viikolla osti uuden moottorin. Autoliikkeessä kellaan tosissaan, mutta Opel on perseestä konsanaan. No! Mutta mitä tähän sanoo Opel-kuljettaja itse? Aivan kaasuja tulee sieraimiin, öljyt valuvat. Vittu, mikä vittu siinä oli? Mikä vittu siinä oli? Osia vielä osien jälkeenkin, merkkiliikkeessä siihen laitatin. Kuka sanoi, että osta Opel, jos olen typerä ja arvaa surenko. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Minä vittu, hennikö me mennä? Mies tarttuu kohteisiin sormikuvan johtoihin. Vasta viime viikolla osti uuden moottorin. Autoliikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Vähän jyrkä! on perseestä konsanaan. Perkele, sinne se meni. Tuleeko se jostain alas? Joo, pitää mun mennä perään. Siellä se saatana painaa. Ai, perkele! Vittu! Oi, saatana, tässä oli oja! Värskä ainakin viime vuonna. Vittu! Perse! Menee ohi ja mulla keikät tänne on taas! Ai saatana! Ei persus! Seuraavalla kerralla villasukat mukaan! Mitä? Se vois olla! Hyi vittu kun astuin tonne ojaan niin puolveen myötä. Ei vittu tuo siellä tuskallisen näköistä. Ei sillä puolella kannattais olla. Joo, käy se noin. Kaasua! Hienosti poika. Hienosti! Hienosti lähti.
Puskan matkalla näin, se on paha jo suuhun ja henki haiskun viemäri rotan perse. Hän on kauhean yli tuohon väliin! Päällä kantaa voi, silti tahdoin se limasin kielmo korvan ja häneen ihastui. Vaatasin jo vuosin koirateen, ja ne mielis kannan paikan kanneessa munkien kesti pomateen. Jäiköhän? Jäiköhän? Hän jäi. Minä ei nähdä näistä laseista vittuja. Älä saa ajaa tämmöstä paskakaklaa tuolla. Tästä ei tuu mitään. Hurjaa. Ai perse! Saatan! Häh? Joo! Hyvä perse. Niin olisi! Käymme pyöräyttämässä! Ai saatana, tää onkin paskapelto! Meille! Vittu! Ai saatana! Joo, niin hyvä! Hienosti! Jumalauta! Joo! Perhana toi! Hienosti hyppäsi! Wow! Oh, siinä oli tommonen! Vittukala! Uusi yritys! Ei me! Älä irri! Still
Ehkä mä jätän tähän. Ai. Jaa! Puuhunko sä vedit? Vedikö sä puuhun? Jaa! Nyt kuuluu. Mäppu! Joo! Vähän parempi! Eikö tuolta? Joo! Vittu tähän on jyrkkä kuin perkele! Ai vittu! Ai Ai saatana! Ai saatana vittu! Ai ei renkaan väli! Mutta mikä paskiksi? Ei kun en tiedä, raapi piikit ihan vittu paljon. No voi vittu. Mikä ei? Reis, ei kun pohja. Mä voi pelottaa vähän jos oli työhousut onneksi. Oot näytätte jo. Tuliko se haava? En tiedä, mutta oi saatana kyllä tänne. Sai hei kyllä ihan vittu nopea pois, mutta oi vittu kun kävi kipiä. Oi vittu kun tää loppu vähän nopeemmin. Oi saatana. Eihän voida verta. Ei se oo. Oi vittu. Voi kyllä olla. Justin tsekata. Ei mitään ainakaan hirveän vakavaa. Aha. Ei tarvi. Ai vittu. Oho, nyt jos tää on ehjä, niin ei voi mitään olla. Ei, mutta ei ainakaan ole luuta häiläikettä. Joo, ei oo, kun se raapi vaan tuossa. Jalka jäi tuonne jumiin ja tää jäi päälle. Tää ei sammunut pyörä, se jäi kääntyy. Se on noin just. Vittu nyt kuvauksia vielä. Kuvaavis. Joo. Vittu ilmas, voi vittu, hyppäsin vaan tangoon yli maalle tähän. Ai saatana. Mä menisin tulla perässä, mutta sitten mä katsoin, että... Mä vähän katsoin, että meniköhän se niinku... Se näytti siltä yhtäkkiä perään vaan näin. Joo, hyppäsin tangoon yli. Ai onkohan nyt meni muuten lippa paskaksi. Meni se paskaksi vaan. Meni, mutta ei tuonne, mä olin raaputellut toi aika paskaksi. Tähän meni ihan kunnolla halua. Vittu kun olen Se on näin päin. Se teppäs tuohon. Joo. Ja mä tiesin siinä ilmassa, niin mä koitin vetää jalat kyykkyyn. Mä hyppäsin ton yli. Mä painoin sen niinku alas. Sitten mä hyppäsin sen yli. Tulin tähän maalle ja mä tiesin heti, että kun se nykäsi niin paljon nokille, että se tulee päälle. Mä vedin jalat ihan koukkuun, mutta silti jäi saatana vähän alle. Vittu se oli tyylillä. Vittu se, saatana se lensi kauan. Ai saatana. Vois bensahana laittaa kiinni. Joo, se voi ottaa taaharja nyt nykyään. Otaanko sanoa? Joo. Oi vittu tää on jumista. Ai vittu. Ohohohoho. Ai saatana kävi kipiä. Tästä taisi tulla nyt enskakati. Ois voinut vaan vittu vaihtaa sen lipa. Pikkasen meni paskaksi. Mut ai saatana, että on jalka kipeä. Ohohoho. Mä taian tarvita uudet työhousut. Kiitos työhousut, pelastit mun jalan. Meinasit tulla vielä perään. Vittu, että on sulla ollut paha. No se on hyvä vielä. Teemme vähän hyppäs sieltä. Ai pillu.